poikani, jos otat minun sanani vastaan ja kätket käskyni kanssasi, niin että kallistat korvasi viisauden puoleen ja asetat sydämesi ymmärrykseen. Niin jos sinä huudat tietoa ja korotat äänesi ymmärrystä varten. Jos etsit häntä kuin hopeaa ja etsit häntä kuin kätkettyjä aarteita, silloin sinä ymmärrät Herran pelon ja löydät Jumalan tuntemisen. Sillä Herra antaa viisautta, hänen suustansa lähtee tieto ja ymmärrys. Hän kokoaa tervettä viisautta vanhuskaille, hän on kilpi niille, jotka vaeltavat oikeamielisesti. Hän varjelee tuomion polut ja varjelee pyhiensä tien. Silloin sinä ymmärrät vanhuskauden ja tuomion ja oikeudenmukaisuuden, joo, jokaisen hyvän tien. Poikani on jo ilmaantunut tuolla luku 1 jakeet 8 ja 10 ja 15. Se osoittaa sen, että kuka tahansa lainausmerkeissä Salomonin poika, katso 2 Samuel luku 7 jakeet 13-15, voi löytää hengellistä totuutta ja viisautta näistä kohdista. Ja vaikka tuo viittaus olisi Rehoboamiin tai sitten Johannes luku 1 ja 12 lainausmerkeissä poikiin, niin tuo kirja kannattaa ottaa huomioon ja lukea. Minun sanani, minun käskyni. Jumalalla on enemmänkin sanottavaa kuin pelkästään 10 käskyä. Ja hänen sanansa, huomaa monikko, on syytä pitää aarteina, ei niinkään pelkästään jonain viestinä tai oppina tai fundamenttina. Hänen sanojaan, katso ilmestyskirja 22, lukuja jakeet 18-19. Tuo vastaanottaja kätkeä ovat hyvin vastaavia kuin tuossa Johanneksen evankeliumi 17 ja 8 ja psalmi 119 ja 11. Ja molemmat ilmaisut on syytä ottaa kirjaimellisesti. Tuo korva ja sydän olivat tämmöisiä instrumentteja, joiden kautta tuo tieto ja viisaus vastaanotettiin siihen asti, kunnes kirjoitukset olivat kirjoitettuna. Ja sen jälkeen se on silmä ja sydän, jotka vastaanottavat viestin. Huomaa useat kohdat, jotka osoittavat tuon välttämättömyyden siihen, että on uskova sydän ja silmä. Tai uskova sydän ja korva. 2 Timoteus luku 4 ja 4, Matteus luku 13 ja 16, Apostolien teot 28 ja 27, Roomalaiset luku 11 ja 10, 1 Johannes luku 2 ja 11, Roomalaiset luku 1 ja 21, Roomalaiset luku 2 ja 5 ja Luukas luku 6 ja 45 ja niin edelleen. Jälleen voimme löytää tuon viisauden, ymmärryksen ja tiedon mainittuna jakeessa 2 ja 3. Selvästikään ymmärrys ja tieto eivät ole niin helposti löydettävissä, niin kuin aina jotkut opettajat ja kouluttajat haluaisivat ehkä meidän luulevan. Tuo etsijä tässä kohtaa, hänen tulee huutaa tuon tiedon perään, nostaa, korottaa äänensä ja anoa sitä. Etsiä sitä yhtä innokkaasti kuin ihmiset juoksevat rahan perässä tai vaikka innokkaamminkin, tai menet jonnekin alennusmyynteihin. Ja etsiä sitä ja tutkia sitä, kuin tuollainen kullankaivaja menee kullan huuhdontaan, vaikka kultakaivoksille, jakeet 3 ja 4. Se ei niinkään tule siinä, että viettää muutaman vuoden opiskelemassa ja tekemässä jotain kokeita, vaikka teologisessa tai jossain vastaavassa. Tuon kohdan idea on siinä, että on suorastaan innokas hankkimaan ymmärrystä, vähintään ainakin sen verran, kun on innokas hankkimaan elantoaan. Varmaan monet Euroopassa, Amerikassa ynnä muualla eivät tuota neuvoa niin innokkaasti ota vastaan, jos ollenkaan. Lähes kaikki filosofit tietävät kertomuksen oppilaasta, joka meni jonkun gurun luokse etsimään viisautta. Ja hän joutui tilanteeseen, jossa oli sitten, häntä pidettiin veden alla tuon opettajansa toimesta, kunnes hän oli lähellä hukkua. Kun tuo tiedon etsijä sitten nousi
sitten ylös siinä kakomalla ja yskimällä ja niin poispäin ja haukkoi henkeään. Ja ne opettajansa sanoi, no niin, nyt sitten kun haluat viisautta yhtä innokkaasti kuin olet halunnut ilmaa nyt, niin silloin sinä tulet saamaan sitä. Mutta tuo kohta liittyy johonkin paljon, voi sanoa, vakavampaan. Sen samankaltaisuuksia ja tarkkuuksia ja Raamattu ei koskaan mene ohi on siinä, että todellinen viisauden rakastaja, hänen tulisi hylätä talonsa ja maansa saadakseen sitä. Nimittäin se on sitä, mitä tuollainen kullankaivaja tekee. Hän jättää kaiken taakseen etsiäkseen sitä kultaa. Hänen tulisi mennä yksin tai korkeintaan jonkun toisen kanssa, sillä kullanetsijöitä ei yleensä löydy karjankasvattajista. Hänen tulisi tehdä työtä ainakin se 8 tuntia päivässä, 40 tuntia viikossa. Ja sanotaan, että nuo ovat tunteja, jolloin voisi sanoa, että on etsimässä hopeaa. Mutta hän voi pidentää noita päiviä 10 tai 12 tuntiin päivässä, koska monet ihmiset saattavat tehdä 2 vuorossa työtäkin tai pitää 2 työpaikkaa eläkseen. Eli kyseessä vastaava etsintä. Sen lisäksi tuon etsijän tulisi pyytää ja rukoilla koko ajan, jae 3. Tulos tuolle intensiiviselle etsinnälle löytyy jakeesta 5:9-11. Herran pelko, josta on keskusteltu myös luku 1:7, on monta kertaa väärin selitetty monien kommentaattorien opettajien toimesta, että se tässä tarkoittaisi jonkinlaista kunnioitusta, joka hänelle kuuluu, ja se sisältäisi kaiken kirjon uskonnollisia kiintymyksiä ja tunteita. Tietenkään se ei tarkoita mitään tuollaista. Kaiken kirjon uskonnollisia tunteita lainausmerkeissä osoittavat sellaiseen sanaan kuin rakastettu. Katso Solomonin laulu, tuo rakkaus, ja katso psalmia ja tuo hämmästys psalmista 19 ja 61. Palvonta 1 Mooses 24:6. Kunnioitusta, kauhua, ihailua ja niin edelleen. Pelko tarkoittaa pelkoa. Se on aina tarkoittanut sitä ja tulee sitä aina tarkoittamaan. Jakeen 5. Jumalan tieto, Jumalan tunteminen. Tämä on tuollaista tietoa Jumalasta. Ei sitä, mitä Jumala tietää. Se on kätkettyä viisautta, asetettu jakeessa 7. Ja Paavalilla on paljon sanottavaa tästä. 1 Korinttolaisluku 1:2. Vaikka on paljon, mitä Jumalasta ei voi tietää, Roomalaisluku 11:33, Jobin kirjaluku 11:7, silti voidaan tietää paljon enemmän kuin mitä monet niin sanotut tieteilijät ja opettajat ja kouluttajat haluaisivat tai kuvittelisivat syntisen uskovan. Kaikki muinaiset kreikkalaiset filosofit ovat agnostikkoja, ignorantteja voisi sanoa, tietämättömiä, mitä tulee Jumalan tietoon, tuohon teologiaan, kreikan sanaan. Ja mitä tulee tuohon teologiaan tänään, niin se ei liity mihinkään tietoon Jumalasta sen enempää kuin mitkään poliittiset puheetkaan. Agnostismi on aina ollut suosiossa, vaikka Huxley 1800-luvulla oli ensimmäinen, joka veti esiin jonkun kuolleen sanan kuolleista kreikan kielestä saadakseen sitten tai tehdäkseen vaikutuksen tavalliseen väkeen. Tuon latinalainen verrokkisana on tuolle ignoraamus, agnostismi, ignoraamus. Mutta tuo kreikka on aina jotenkin sellaista, joka saa enemmän vaikutusta ja kuulostaa jotenkin hienommalta. Tuo fakta siitä, että Huxley, Einstein, Wells, Van Doren, Bowman, Darwin, Russell ja kreikkalaiset filosofit
olivat typeryksiä, aina mitä tuli tuohon Jumalan tietoon, eikä siinä ollut mitään tekosyytä yhdellekään syntiselle, niin kuin useimmat syntiset, vaikka heillä onkin ehkä tavallista järkeä enemmän kuin noilla äsken mainituilla henkilöillä. Maailman suuret filosofit, kun heitä tarkemmin katselee, osoittavat huomattavaa tietämättömyyttä, keskenään sopivuutta ja tietämättömyyttä Raamatusta. Tietämättömyyttä tulevaisuudesta, tietämättömyyttä moraalista ja eettisistä arvoista, tietämättömyyttä uudesta syntymästä, tietämättömyyttä laista, matematiikan laista, mahdollisuuksista, todennäköisyyksistä, kun ne liittyvät Raamatun profetioihin, ja äärimmäinen tietämättömyys tavallisesta järjestä. Katso 1 Korinttolaiset luku 2 ja 1-10. Sellaiset hyvin pinnalliset eksegeetit, kuten Hegel, Comte, Fichte, Schelling, Strauss, Deveu, Astruc, Bauer, Russell, Huxley, Laplace ja Kant, tuskin voivat odottaa antavansa mitään, minkään arvoista tietoa Jumalan persoonasta, teoista, tarkoituksista, suunnitelmista, aivoituksista, ohjelmista, toimintametodeista, ilmestymisestä, itse ilmestymisestä, voimasta, hallinnosta, suunnittelusta tai asenteesta tieteeseen ja filosofiaan. Calvin, joka eli vuosina 1509-1564, oli enemmän annettavaa kuin näillä kaikilla miehillä yhteensä. Ja John Calvin oli tuollainen innokas Raamatun opiskelija. Silti hänen teologiassaan on paljon kaikenlaista filosofista turhuutta mukana. Tuo Jumalan tieto Jumalasta liittyy tuohon tuollaiseen Jumalan itse ilmoitukseen, ilmestymiseen hänen kirjansa kautta. Huomaa hyvin huolellisesti seuraavat kohdat ja niiden suhde toisiinsa. 1 Samuel luku 3, jakeet 1, 7 ja 21, 5 Mooses luku 29 ja 29 ja 2 Pietari luku 1 ja 20. Syntinen voi tulla tuntemaan Jumalan voiman huomioimalla luomista. Syntinen voi tulla tuntemaan ja tietämään Jumalan asenteen hänen luomistyötään kohtaan, opiskelemalla hänen kirjoitettua ilmestystään. Syntinen voi tulla tietämään Jumalan ikuisen tarkoituksen ennen kuin hän tekee ne ja saa ne aikaan. Jesaja 48, jakeet 5-7. Syntinen voi tulla tietämään Jumalan vihan hylkäämällä hänen ilmestyksensä. Syntinen voi tulla tuntemaan Jumalan rakkauden tottelemalla hänen ilmestystään. Syntinen voi tulla tuntemaan, tietämään Jumalan johdatuksen ja huolenpidon tuon ylistyksen ja rukouksen kautta. Syntinen voi tulla tietämään Jumalan näkemyksen taiteesta, musiikista, urheilusta, tieteestä, filosofiasta, uskonnoista, synnistä, politiikasta, hallituksesta, harjoittelusta, rahasta, lapsen kasvatuksesta, avioliitosta, avioerosta, erottautumisista, varmaan kaiken maailman ismeistä ja ideologioista, katolilaisuudesta ynnä muusta. Opiskelemalla Jumalan kirjaa. Tuo Jumalan tieto ei ole mitenkään pääsemätön, niin kuin ehkä jotkut agnostikot saattaisivat saada siihen luulemaan. Apostolien teot luku 17 ja 23. Se on ainoastaan pääsemätön ja sinne ei pääse sisälle, jos on itse vanhurskas syntinen
joka ehdottomasti kieltäytyy tutkimasta noita todistusaineistoa. Johannes 7, luku 17. Herodes ja Pilatus ja kaikki epärehelliset skeptikot tulevat tähän luokitukseen mukaan. Ja se, mitä Einstein ja Kant löysivät, huomasivat, mikä olisi ollut mahdoton tehtävä, niin tuhannet muut ovat löytäneet sen kyllä. Niin kuin vaikkapa Luukas luku 10 ja 21 sen hyvin sanoo. Kaikki kolme arvokasta aaretta, jakeet 24, löytyvät tuolta Jumalan luota, Herran luota, Herran itsensä luota. Jakeet 6, viisaus, tieto, ymmärrys. Sen lisäksi ne on annettu jakeessa 6. Tämä tarkoittaa, että Sokrates, Aristoteles, Plato, Deveu, Hegel, Kant, Russell ja niin edelleen, ketä sitten onkin, heidän on täytynyt hylätä tuo ilmainen lahja, jotta he ovat voineet pystyttää heidän agnostisen, humanistisen, rationalistisen systeeminsä. Mutta he eivät toki olleet ensimmäisiä, jotka niin tekivät. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luvut 2 ja 3, sieltä löytyy vastaavanlainen tilanne. Kun Salomo pyysi, niin hän vastaanotti myös. Yksi kuningasten kirja, luku 3, jakeet 9 ja 12. Ja Jaakob sanoi, että kuka ihminen tahansa pyytäisi, niin myös voisi vastaanottaa. Jaakob luku 1 ja 5. Joko Jumala on valehtelija, tai sitten nuo suuret filosofit, maailman filosofit, ovat sitä. Aina sinne syvimpään luonteeseensa asti. Itse vanhuskaita tekopyhiä. Kuka tahansa heistä olisi voinut saada hankittua tuota tietoa. Varmaan suurin kompastuskivi on mitä ilmeisemmin siinä, että tuo kunnia ja kiitos tuosta tiedosta niin tulisi antaa Herralle itselleen. Luku 2 ja 6 ja Jesaja 28 luku ja 9. Ja tämä on jotain sellaista, ettei yksikään maailmallinen filosofi koskaan ollut kyennyt tekemään. Jakeiden 6 ja 7 viisaus on annettu vanhuskaita varten ja niitä varten, jotka vaeltavat oikeamielisesti. Se ei ole agnostikkoja varten, jotka kehittävät eettisiä systeemeitään kaikenlaisilla uusilla määritelmillä saavuttaakseen jonkun äärimmäisen hyvän lainausmerkeissä tilanneetiikan tai uuden moraalisuuden. Kaikenlaiset perversiot ja tänä päivänä epäilyksen siitä, että ovatko tytöt tyttöjä ja pojat poikia ja niin edelleen. Näitä kutsutaan usein intellektuelleiksi, voisi sanoa ignoraamuksiksi, agnostikoiksi, tietämättömiksi, mistään todellisesta mitään. Hän on kilpemme ja turvapaikkamme, Herra Jeesus Kristus. Vain hänessä on pelastus. Voidaan sanoa, että on ainakin 6 asiaa ihmistä varten, sellaisia, jotka todella etsivät tuota viisautta. Hän, Jumala, antaa sellaiselle ihmiselle viisautta ensinnäkin. Toiseksi hän puhuu tuolle ihmiselle jakeessa 6. Kolmanneksi hän varastoi viisautta ihmistä varten jäi 7. Neljänneksi hän suojelee häntä jakeessa 7. Hän suojelee häntä erityisesti epävanhuskailta tuomioilta jakeessa 7. Siis 5. ja 6. hän varjelee hänet jakeessa 7. Ja kun Jumala tekee tämän viisauden etsijälle, niin tuo etsijä ymmärtää vanhurskautta ja tuomiota ja oikeudenmukaisuutta. Joo, jokaista hyvää polkua. Vertaa tuohon luku 1 ja 3. On hyvin ilmeistä tuosta jakeesta, että jos Herra ei ole valehtelija,
niin silloin kuka tahansa viisauden rakastaja voi ratkaista 98% ongelmista, jotka ovat vaivanneet filosofeita vuosisatojen ajan, jos hän tekee 3 asiaa. Ensinnäkin etsii hartaasti ja rukoillen, toiseksi antaa Jumalalle kunnian siitä, mitä hän löytää, ja kolmanneksi vaeltaa sen valon mukaan, jonka Jumala hänelle antaa. Yksinkertainen kaava eliminoi koko kreikkalaisen filosofian systeemin. Kolossalaisluku 2:8. Paavali oli täydellinen esimerkki tuollaisesta koulutetusta epäilijästä. Mutta tämän lisäksi hän oli moraalinen, hurskas ja hyvin uskonnollinen. Filippiläisluku 3:1-6. Hän seurasi omaa tuntoaan, apostolien teot 23:1, ja meni sen valon mukaan, joka hänellä oli, Johannes luku 1:4-8. Ja kun tuo valo levähti evankeliumin kirkkaana valona, loistaen Jeesuksen Kristuksen kasvoista, 2 korintolaiset luku 4:4, galattalaiset luku 1:15-16, niin Paavali ei ollut tottelematon tuolle taivaalliselle näylle niin sanotusti, vaan antoi Jumalalle kunnian, roomalaiset luku 1:21, ja seurasi sitä 2 Timoteus luku 4:1-9 mukaan. Ja tuo valo, jonka Jumala hänelle antoi, Efesolaiset luku 3:1-4 mukaan. Ongelmat, jotka vaivasivat kreikkalaisia filosofeja Paavalin aikana, olivat alkeisharjoitukset. Ja sen rinnalla, mitä roomalaiskirje, efesolaiset, filippiläiset ja kolossalaiset sanovat, niin Platon tasavallat ja Aristoteleen metafysiikat näyttävät kuin lastentarha sormipiirustuksilta. Hänen pyhiensä tie. Nämä ovat Vanhan testamentin pyhiä, niin kuin nuo, jotka on mainittu Daniel luku 7, jakeet 21 ja 25, ja 5 Mooses luku 33, jae 2. Ja kuitenkin on ilmeistä, että tuo säilyttäminen on Uuden testamentin oppi, joka sopii 1 Korinttolaiset luku 1, jakeet 8 ja 9, jopa paremmin kuin psalmi 23. Jokainen hyvä polku on kuvattu tuossa Jesaja luku 2 ja 3, luku 40 ja 14, Miika luku 4 ja 2, sananlaskut luku 4 ja 11, ja Jesaja luku 26 ja 7 ja Jeremia luku 6 ja 16. Nämä polut ovat rauhan polkuja, toisin kuin roomalaiset luku 3 ja 17. Ja rauhan tietä he eivät ole tunteneet. Lause sopii hyvin maailman historiaan, tähän päivään ja varmasti myös tulevaisuuteen. Niin olkoon. Aamen.